Mun tukka on huonosti. Miten mä teen 20 spessuksi? No, mä oonkin keksinyt jo. Joo, mä en tiedä olisiko mun pitänyt valkata tätä. Katsotaan mun vanhoja videoita. Katsotaan oikeesti mun vanhoja videoita. Ja te saatte nähdä, kun mä tuun ihan sikakrinkeä tästä. Ja tänään me katsotaan niitä vanhoja videoita. Että... Joo. Mun itsen vanhoja videoita. Tää on siis 20 tilaa spessu. Mulla on 29 tilaa ja kohta on 30. Mun olisi pitänyt tehdä se jo silloin, kun mulla oli 20 tilaa. Ja 9 tullut lisää. Mutta täältä me mennään. Täällä on ihan sairaasti näitä videoita. Joo, tässä on siis mun eka video. Ja en mä silleen nolota tää, koska tää on vain intro. Mutta... mikä tässä on olo, että tää on template. Siis toi mun uusin intro, mitä mä käytän nyt, niin se ei oo template. Mulle itse tehtiin se, mutta tää on template. Se on ainoa asia, mikä mua tässä nolottaa. Mennään seuraavaan videoon. Tässä saattaa olla mun Ringeil-video ikinä. Mä kuvasin mobissa ihan oikeesti. Kannattaisiko Missä mun kohtaa? Apua, se näyttää template. Sitten kun mä lähdin käyttämään sitä. Oh, no. tänään me kuvataan Aiste Hauntista video. Ja niin. Joo. Että teemme nyt saan. Joo, eikä. Että mennään vaan pelaamaan. Ja täällä on yksi mun kamun mukana ja näin. Skipa. Siis mä kuulostan niin masentuneen. Mä asun... masentuneelta tässä. Oikeesti. Jos mobi sanoisi se, että se lagaa ihan sairasti. Mä en halua. Oh my god. Tää oikeesti. Hetkonen. Mulla on vieläkin Aiste Hauntista sarjaa. Siitä se on siellä. Eiku... Ei tässä on. Ai niin, no se, että mä en laittanut tähän. Sepä siinä. Mä en oikeesti niinku... Eikä. Mä en laittanut tähän ääniä. Täällä alkupaikassa ei ole. Oltiinko me oikeesti niin innossa? Tää on Aiste Haunta. Mihin mä laitan? Kasuaalilta vielä varmaan. Joo, me pelattiin tätä kasuaalilla. Enempää. Ai. Oh god. Verta seinillä. Oh god. Miksi? Mä editoin Toi värähti. tätä aika paljon. Oikeesti. Toi mun kaveri sanoi, että toi värähti. Mä en mene. Millä tavalla toi niinku värähti? Toi tärisi toi värähtämistä. Mitä me ollaan ajateltu, kun me ollaan kuvattu tää? En menekään. Tää on siis puoli vuotta sitten tullut. Mulla ei ole silleen paljon vanhoja videoita, kuvaa about 4, mutta... Ai se on tuolla. Niinku, koska mä oon tehnyt niitä aika paljon, mutta niinku, Ei, jos toi näitä yläkäs. ekoja videoita ei lasketa, niin mun eka video tulisi niinku, ois tullut kuukausi siitä. Mutta katsotaan niitäkin ehkä sitten. Oikeesti. En halua mennä. Säikäin. Miten se tuli tolleen? Mä en tiennyt, että se voi tulla Tulipa ovista. vaan joo. Se Seuraava oli. video. Ei tässä. Älä sen. Lepperän tyttö. Hänen vanhempansa lähtivät viettämään
aikaa Ei, muutamaksi apua, tunniksi ei, ja ehkä katso. yöksikin. Tyttö Siis mä sai luen käydä tätä oikeesti vuokraamassa netistä. itselleen elokuvan, ettei hänelle vaan tulisi tylsää. Mitä mä? Vanhemmat lähtivät ja tyttö lähti elokuvan vuokraamoon. Vuokraamossa tyttö katseli Mä en edes osaa ensimmäistä lukea leffoa, tässä. mutta sitten ajatteli, Vuokraamossa tyttö ajatteli, osti levyn ja lähetti kotiin ja bailas. Joo. Mä en edes lue niinku elävästi. Mä laitan tuollaiset niinku punaiset hanskat. Ton. Ei, apua. Siis oikeesti, mä en kestä että ei katsoa tätä katsele videoa. enää lasten elokuvia, koska on jo 14-vuotias. Hän meni selaamaan 18-vuotiaiden leffoja, vaikka tiesi, ettei voinut lainata niitä. Tossakin oli tämmönen väli. Mitä noi yläkertaiset puuhaa tuolla? Eli siis tämmönen. Hän meni selaamaan 18-vuotiaiden levyjä. Mä luin oikeesti tolleen tänne. Siis niinku, ne jotka tekee kunnon creepypastaa, niin ne lukee niinku sujuvasti ja elävästi, mutta mä laitoin tommoset hanskat tohon. Joo. En yhtään ihmettele, että tossa on 11 dislike. Tänään me tehdään sellainen storytime-video. Ja siis, Sanois mun suu on pikkasen likana. mä en tiedä tykkääkö teksti, kun mä pelaan tästä taustalta tätä Pixelgani. Mutta jos ette tykkää, niin voitte laittaa kommentteihin, Kuka tykkäis? että tai jos te ette tykkää, niin Mä otan laittakaa sikarumalta. kommentteihin. Tässä. Ja Mun mä voin facecam. vaihtaa tän pelitausta, mitä mä tässä sitten pelaan. Mutta siis joo. Pelitaustan. No storytime video. Siis mä laitoin gameplayn taustalle. Mä en oo tehnyt pitkä aikaa videoa ees. Ja niin. Elikkä. Tää saattaa olla vähän lyhyt. Ja sit jotkut tulee kommentoimaan, että niinku miksi tää on niin lyhyt ja miksi sä teit näin tyhmästä aiheesta. Onneksi tää on Mä en nyt keksinyt 4 nyt minuuttia. mitään muuta, Sekin tai mä en on muistanut, aika vaikka mulla pitkä. on miljoona outoa juttua tapahtunut mun elämässä, mutta mä en nyt muistanut kuin tän. Ja jotkut oli niin tyhmiä, että mä en viittinyt kertoa niitä. Mut joo, mä kerron nyt tän. Elikkä siis me oltiin, Siis niinku sellaiset ihmiset, jotka niinku tekee näitä pelivideoita, ne ei pelaa samaan aikaan, kun ne niinku tekee. Okei, mä pelasin siinä, se ei olisi vanha. No okei, mä olin kännykällä jo. Ei, mä en sano mitään. Mä olin silloin esikoulussa, eli eskarissa. Kaikki tietää, mikä on esikoulu. Siinä edellisessä, jota kutsutaan viskariksi, niin mutsi tuli sitten hakea mut. Ja ennen sitä, kun me mentiin, mun mutsi oli silleen, voinko mä laskea tosta kaiteesta vielä alas? Niin, se oli silleen, ok. Siis tää oikeesti kuulostaa. Niin, siis kuunnelkaa vähän tätä mun ääntä. Ei tässä niinku nyt, mitä mä nyt puhun, vaan tästä Storytime-videossa. Niinku, Joissain kohtaa kuulostaa, että mä niinku olisin lähellä itkua. Pitkä, 3. Okei, oikeesti. 3, varmaan 5 En mä siis pitkä. ollut, mutta Niin niin mä tiedän, ehkä se saattaa olla oikeesti. 3. Mä opisin olla ihan huono niin, äänenlaatu. Se on muutenkin ihan huono kuvausvene. Mä myönnän, että mulla on Mobisen, mutta mä en käytä sitä. Ihan vaan niinku varmuuden vuoksi. Mulla on vielä se, en mä tiedä minkä takia. Korkea sillä liukumäkeen verrattuna. Ja kun mä olin vielä aika pieni, mä oon siis nyt 3. luokalla, niin mä tipuin sieltä pää edellä alas. Mulle ei jostain Tuommoinen vakavana tässä silleen. Mä tipuin sieltä pää edellä alas. Ja kun mä oon tossa noin, ei sit on niin pitkä aika, niin käynyt tossa meidän tarhan pihalla viikonloppuna, niin se liukumäki ei oo edes ollut iso. Niin, aika paljon. Miksi mä oon kattonut tätä? Sen takia se nyt on. Joo, mä niin muistan, kun me tehtiin tätä, me säikehdettiin ihan sairasti. Nyt tää ei oo enää mikään pelottava peli. Mutta siis, kun mä pelasin tätä ensimmäistä kertaa. Saatiin joku Tää oli säikäyttävää. Tää ei niinku pelottanut, mutta tää niinku oli todella jumpscare peli.
tässä niinku. Onneksi se nyt tästä alles kato. Se tää. Tuleeks joku tosta? Apua! Sieltä tulee joku tyyppi! Sieltä tulee joku tyyppi! Kuole! Kuole! Mä kuvasin vielä tässäkin vaiheessa mobisen. Tuleeks se? Mä voin niin läppää, kun me säikähettiin tossa. Tuleeks se? Joo, seuraava video. Tää ei ois vanha video. Mut mä ajattelin kattoo tän, koska tää on aika läppä, kun me säikähetään. No, mä varmaan säikähän tässä videossa eniten mun kaikissa videoissa. Selitän niinku. Kyllä te tajutte. Joo, kyllä te tajutte. Joo, surkeeta päivää. Eli siis tänään me tehdään kuolemahaaste. Kuolemahaaste! Ei tää edes vanha video, tää on 2 viikkoa sit. Onkin megapur. Laitat se skippaamille? Joo, Skippaamille. No niin, jatketaan. No No, niin, okei, mä jos. mitä asiaa sulla on kameralla? Niin, eli mitä asiaa sulla on sun 20K-tilaajalle? Eikö sä sanoit 2? Okei, niin Mä niinku, ainoat videot, millä mä kringeen, on ne kaikista vanhimmat puolueet vanhat. Eli ne on niinku ne, joille mä kringeen kaikista eniten. Niinku ne, jotka on puoli vuotta vanhoja. Niitä on about 4, 5. No niin. Okei, niin tää on tämmönen haaste, jos laitetaan ihan oli. Mä näytän oikeesti läskiltä ihan koko ajan. No nyt mä en Tai näy. ainakin luulisin. Älä ota siihen. Jos laittaa alaspäin tälleen kameran, niin Okei. Ja siis me tehdään niin, että tässä on tällainen paperi, kyllä. Ja sitten laitetaan, kuten näette, niin noin yes, no. Ja kyllä tolleen nyt ei selitä, mennään Ja eteenpäin. sitten pitää piirtää tälleen. miksi ei selitetä? Okei. Ehkä sulla ihan tarpeen. Sä voit kysyä. Mä heti Charlie, are you there? Siis toi näyttää, että toi mun etusormi, niin tota juttua, tai tota kynää niinku liikuttais, mut se ei liikuttanut. Me skipataan tää video ja sit me kysytään uusi kysymys. Oh my god, se liikkuu. Me säikäytettiin niin kovasti, että me ei uskalleta kysyä enää yksi kysymys. Ei mitään vaarallista. Charlie. Ei vaan kysy sinä. Charlie, oletko meidän kaveri? Charlie, are you my friend? Lopetetaan tää video, tää mua oikeesti pelottaa jälleen. No, se ei oo meidän kaveri. Apua. Okei, No miksi se olis? Joo, lopeta. Ja siihen loppuisi se. Ja tässä taisi olla mun vanhat videot. Kaikki ei ole niin vanhoja, mutta ne puoli vuotta vanhat videot oli aika vanhoja. Ja tässä oli 20 tilaa spessu. Ja mä tein tän sen takia, koska Q&A-kysymyksiä ei tullut alas. Mä kyllä tein siitä ilmoitusvideon noin viikko sit. Niin niin ei tullut niin kun kysymyksiä, joten mun oli pakko keksiä jotain muuta 20 tilaa spessuksi. Mutta joo. Moikka. Kohta on 30 tilaa. Mä en tiedä mitä mä teen oikeesti. Moikka.